Alright, Kosu, kiekko kaatui tiistaina 7-4, päästi itse tekemään 2 koppaa, niin miten sä vetäisit yhteisen pelin? No meiltä aika huono eka erä alku. Sen jälkeen pelattiin hyvää lätkää, mentiin 4-1 tauolle. Sitten pelattiin tosi paska toinen erä, tuomarit otti rooliin. Mä en ole Tami, niin mä en ollut tuomareista. No sit tuli ihan ok alku, siihen pääsi itse toisten avustuksella plinttaamaan kiekon pari kertaa reppuun ja sitten me pelaantiin siitä ohi ja se oli vähän semmoinen harkkamatsi lauantaita odotellen. Mitäs tää viikko noin muuten? Nyt on tapahtumia ollut tosi paljon, jos lasketaan viime lauantaista eteenpäin, niin jäällä saa käydä, niin mitä sä itse oot valmistautunut nyt peleihin ja treeneihin? No ei tää oikeastaan herätä sen suurempaa, että tää on pelaajan juhla-aikaa tää kevät. Millaisia odotuksia lauantaille KKV tulossa vastaan? No mitäs lauantain mökki täyteen ja me tietysti halutaan pitää meidän kotitaika ja sarja 4 mennä sitten kesälomalle ja ollaan kuitenkin Turun ainut jengis 6 matsin voittoputkessa tällä hetkellä. Mistä sun mielestä johtuu, että Masin on nyt näin kovassa tikissä? No, meillä on hyvä jengi ja tosi hyvä joukkuehenki varsinkin. Mä näen, että sillä on iso yhteys tähän, että suuri osa jengistä on pörssissä joka lauantai, niin siellä sitä joukkuehenkeä luodaan, vaikka multa on jäänyt jokunen tapahtuma väliin. 2 maalia tiistaina, niin monta lauantaina? No lauantaina tulee kyllä pari kappia koko vielä.